Eli terveisiä Vantaalta, Suvi Lukkarila on mun nimi ja toimin liikunnanopettajana yhdessä Vantaan suurista yhtenäiskouluista ja sen lisäksi toimin täällä Vantaan urheayläkoulutoiminnan koordinaattorina ja nyt sitten tässä Paras koulu-hankkeen alla tämän MOVE-prosessin Vantaalla kasailemassa loppuun. Ja mistä Vantaalla on tämä MOVE prosessin kehittäminen lähtenyt liikkeelle, on viime keväänä perustettu tämmöinen kehittämistyöryhmä, joka koostuu liikunnanopettajista, luokanopettajista. Siellä on vakiintuneesti nyt yksi terveydenhoitaja, yksi rehtori ja sitten on näitä Paras koulu-hankkeen toimijoita, tämmöinen vajaa 20-henkinen ryhmä. Ja lähdettiin liikkeelle siitä, että tehtiin kysely, että miten on MOVEa toteutettu eri kouluissa ja tahoilla, ja sieltä sitten tietenkin rupesi nousemaan jo esiin näitä tiettyjä sudenkuoppia, mitkä varmaan laajemminkin ihan valtakunnallisesti on huomattu ja tuttuja kaikille. Yhtenä tämä tiedonsiirto, että tosiaan kun lomakkeet ei meinaa terveydenhoitajille palautua, sen lisäksi sitten on jäänyt ehkä hiukan semmoiseksi epäselväksi tai toteutuminen ollut heiveröistä toi, että miten näitä MOVE-tuloksia hyödynnetään koulujen hyvinvointityössä. Ja sitten tietenkin tämä aikataulutus, toteutus, roolitus ja aika ja työaikaresurssit, kuka hoitaa, mitä hoitaa ja millä ajalla. Ja lähdettiin siitä sitten kehittelemään ratkaisuja näihin sudenkuoppiin ja tavoitteena oli luoda Vantaalle tämmöinen toimiva MOVE-kokonaisuus niin, että se koko prosessi alusta loppuun saakka ja joka vuosi on toimiva ja siellä on selkeät ohjeistukset ja kättä pidempää, että miten missäkin kohtaa tätä prosessia toimitaan. Tarkoitus oli saada tämä prosessi sillä lailla toimiva tai pysyväksi Vantaalla, että ei ole mikään niin kuin yhden vuoden kokeilu, vaan se, että saadaan nyt luotua tästä semmoinen pysyvä toiminta. Ja rahoitus tulee Paras koulu-hankkeen kautta, eli opetushallituksen hanke, ja tuossa sitten lopussa lisää siitä kerronkin, että miten niin kuin opetushallitus tähän liittyy sitten lopputulotuotokseen. Meillä on Vantaalla tämmöinen perusopetuksen intrasivusto, johon kootaan kaikkea oikeastaan perusopetukseen liittyvää tietoa. Ja sinne tämä MOVE nyt on tehty OPS-kohdan alle, eli tämä ollaan niin kuin sidottu siihen opetussuunnitelmaan ja sitä kautta ehkä sitten myöskin kaikki koulut sen löytävät sieltä, ettei tarvitse niin kuin kauhean kaukaa hakea. Ja siellä sitten kansiomuoto on tämmöinen MOVE-opas. Me on jaettu se opas sisältö kolmeen, eli vaiheittain, eli mitä tapahtuu ennen mittauksia, mittausten järjestäminen ja esimerkkejä hyvistä käytänteistä ja sitten kolmas vaihe, mittaustulosten hyödyntäminen hyvinvointityössä. Ja tuossa näkyy nyt ne, mitä siellä on tällä hetkellä ikään kuin tuotettu näihin vaiheisiin sinne kansioihin. Noin, mitkä tuossa on paksulla tekstillä, niin ne on kansioita, joista sitten tietenkin pääsee eteenpäin niihin tiedostoihin käsiksi. Ja nämä normaalilla tekstillä olevat, niin nämä on niin kuin ihan tiedostoja. Ja siellä nyt esimerkiksi ennen mittauksia niin on mittausten organisointiin vinkkejä, ohjeita, koulutusmateriaalia, tukea harjoitteluun ja näin päin pois. Selvii varmaan tästä seuraavasta kuvasta paremmin. Eli tässä on nyt meidän vuosikello tästä Vantaan MOVE-prosessista, eli siihen on niin kuin ajalliseen vuosikelloon yhdistetty tämä itse MOVE-prosessi, että miten se etenee. Ja jos lähdetään nyt vaikka tätä vuosikelloa liikkeelle tuolta ykköskohdasta ja opettajien ja terveydenhoitajien koulutus, niin tarkoitus on kiinteäksi osaksi ottaa tämmöinen kaupungin sisäinen koulutus, jossa käydään läpi tämä vuosikello ja nämä intrat ja muut materiaalit, että mitä sieltä löytyy ja mitä koulujen tulee ottaa huomioon. Siinä ennen kaikkea on ajateltu sitä, että varsinkin tuolla vitosten mittausten kohdalla opettaja saattaa vuosittain vaihtua, että kuka siihen MOVEen joutuu hyppäämään ja sitä kautta sitten pyritään siihen, että kaikki, joille se MOVEn mittaus tulee siellä
liikuntatuntien yhteydessä tai muuten eteen, niin olisi semmoinen niin kuin kohtuullisen varma olo, että on saanut sen tiedon, että mitä tehdään ja miksi tehdään ja millä tavoin, ja heillä on sitten sitä tukea ja materiaalia, tietävät, mistä sen löytää. Tärkeää tietenkin terveydenhoitajat saada kouluilta noihin myös mukaan, ja tietenkin sitten liikunnanopettajat myös sen mukaan, mitä katsovat tarpeelliseksi. No sitten sieltä siirrytään tuonne koulun mittauksien suunnitteluun. Siellä on suoraan tästä vuosikellosta siis toimii niin kuin linkkinä siellä meidän intrassa niin, että tuolla esimerkiksi nämä lisähuomiot, kun on harjoittelu, niin siitä kun painaa, niin pääsee suoraan siihen materiaaliosioon, jossa on vinkkejä, miten tätä movea harjoitellaan. Eli juuri tämä, mikä tuossa tänäänkin tullut esille, että et mitataanko sellaista, onko reilua mitata sellaista, mitä ei ole harjoiteltu. Ja sitä kautta myöskin tosiaan ne liikkeet ja kaikki ne tilanteet tutuiksi niille oppilaille. Tiedotuskoteihin, eli siellä on valmiit tiedostot, pohjat ilmaviestintään ja muuhun, että miten informoidaan koteja siitä, että on mittaukset tulossa. Sitten mittauksen toteutus, aikataulu ja organisointi. Siellä niin kuin tukea siihen, että kun keväällä olisi ajatus, että koulut jo valmistautuu siihen, että syksyllä kun mittaukset on tulossa, niin on niin kuin selvä työjako. Tiedetään, milloin tapahtuu, mitä tapahtuu, kuka tekee mitäkin. Tuolla oikealla lukee tuo video, niin se on nyt yksi semmoinen isompi osa tätä meidän MOVE-työstöä täällä Vantaalla. Eli meillä on nyt tässä työn alla videoida tämmöinen tavallaan markkinointivideo tähän MOVEen, missä olisi pyrkimyksenä luoda siitä just tämmöinen positiivinen kuva. Sisällytetään vähän huumoria ja semmoinen, että se on sekä kodeille että sitten niille lapsille ja nuorille, jotka siihen mittaukseen tulee, niin vähän sellaista, että et haistellaan, että mitä siellä on niin kuin tulossa siihen positiiviseen kuvaan. Ja tämä video tullaan nyt kuvaamaan tuossa maaliskuun alussa ja on sitten tuossa loppukeväällä valmiina. Sitten MOVE-mittauksen toteutus touko-syyskuussa, eli tosissaan kun osalla saattaa sitten olla se tilanne, että ne terveystarkastukset alkaa jo kesällä, niin koulut voi halutessaan sen silloin keväällä aloittaa jo, ja siellä sitten lisätietona tämä ohjeet ja materiaalit mittauksen tueksi, niin siellä on tietenkin nämä kaikki sitten tuloslomakkeet, ja meillä on tämmöisiä samankaltaisia, mitä tänäänkin tullut tässä esille, niin näitä seurantalomakkeita, että jos toteutetaan jossain koulussa mittauksia, vaikka 7-8-9 luokalla, jos yläkoulu otetaan esimerkiksi, ja niihin liittyvät itsearvioinnit ja muut, niin nämä kaikki niin kuin materiaalit löytyy tuosta klikkaamalla. Sitten elokuussa me ollaan nyt myös Vantaalla, niin kuin ilolla kuuntelen, että muuallakin kunnissa tämä käytäntönä, että oppilastietolomakkeen yhteydessä kysytään lupa tähän tietojen siirtämiseen terveydenhoitajalle, niin tämä on nyt meillä myös työn alla ja käytetty meillä Vantaalla lakimiehellä ja hyväksyttävänä tämä, että tämä lupa voidaan näin kysyä. Ja ensi syksystä lähtien se sieltä meidän kuntatasoisesta oppilastietolomakkeesta tulee löytymään. No sitten syyskuussa tulee tämä valtakunnalliseen järjestelmään tietojen siirtäminen. Tämä hoidettu jo tuolla keväällä sitten kouluilla, että kuka kirjaa ja milloin kirjaa. Ja että homma on niin selvä siinä kohtaa. Ryhmäkohtainen palaute, niin siellä on tehty tämmöisiä palautetunteja, niistä esimerkkejä, että millä tavoin nyt esimerkiksi vaikka viidennen luokan luokanopettaja voi käydä sitten tätä palautehuolta sen oman luokkaansa kanssa läpi. On luokkatilanteessa toteutettavaa sitten tiettyjä osioita, mitä voi toteuttaa liikuntasalissa ja liikuntatunnin yhteydessä. Sitten siellä on tulosten hyödyntäminen opetuksen suunnittelussa yösajalla, niin tässä tuli ennen kaikkea niin kuin just luokanopettajilta se pyyntö ja tarve, että tämä ihan kirjataan, että heille annetaan yösajalla sitä aikaa, jolloin he voivat niin kuin luokkatasoisesti sitten käydä vähän tilannetta läpi, että miten omien luokkien, miltä tulokset näyttää ja miten siihen sitten reagoidaan ja miten siihen vastataan niin kuin pedagogiselta suunnittelun osalta. Sitten toi opettaja ja terveydenhoitaja käyvät ryhmän tulokset läpi ja huolinostot siihen, eli siinä on suoraan tämmöinen tiedosto avuksi, siellä on apukysymyksiä ja ohjeistusta, että ajatuksena se, että jos vaikka minä liikunnanopettaja, mulla on ryhmäkohtainen koontilomake, niin mä varaan sen ajan terveydenhoitajan kanssa, jolloin istutaan alas ja
ja käydään sitten niin kuin tällä yhteistyönä läpi se, että et mitä sieltä nousee niin kuin huolia esiin, ja silloin myös tämä terveydenhoitaja saa sitten sen liikunnanopettajan näkemyksen siihen, että miltä osioilta esimerkiksi tämmöinen oppilas, että mitkä asiat siellä on, onko se sitten kestävyys kunnossa ja millä tavoin se niin kuin tämän oppilaan kohdalla sitten esiintyy, vai onko sitten kysymyksessä kokonaispistemäärä tai mikä on se, mikä siellä sitä huolta sitten nostaa. Ja tähän on tarkoitus nyt myös luoda seuraavalla kehittämistyöryhmän tämmöisenä kehittämispäivänä tämmöiset huolirajat, eli siellä yhdessä sitten pohditaan myöskin sitä, että jos ajatellaan, että joku opettaja tulee niin kuin pöllähtää yhtäkkiä siihen moveen ja sitten alkaa pohtia, että no mistä mulla pitäisi se huoli sitten nousta, niin on siihenkin se selkeä ohjeistus ja niin kuin tukimateriaali. No sitten toi koulun henkilökunta ohjaa huolen herätessä oppilaan liikuntapalveluiden tukipalveluihin, eli on tuosta suoraan painamalla linkki siirtyy sitten sinne materiaaleihin, mihin on koottu ne tukimuodot, mihin niin kuin kunta, mitä kunta pystyy tarjoamaan. Siellä on erilaisia tämmöisiä niin kuin liikuntaa ja liikunnan aloittamista ja harrastuksen löytämistä ja kaikennäköistä muuta tämmöistä tukitoimea olemassa. Joulukuussa tulee sitten nämä valtakunnalliset tulokset kouluille, josta sitten tuolla tammikuun puolella kouluyhteisö käsittelee koulun, kunnan ja valtakunnan tasoisia MOVE-tuloksia. Eli sitten päästään siihen, että mitä tapahtuu niiden mittausten jälkeen sitten koulutasolla. Siellä on vuositason suunnitelma oppilaiden liikunnan lisäämiseen. Ja sitten on toi luokkatasoinen käsittely ja jatkotoimenpiteistä sopiminen, joka tarkoittaa käytännössä YHR:n käsittelyä ja tähän myös ohjeet intrassa, eli millä tavoin se YHR pitäisi käsitellä niitä tuloksia sitten siellä, kun nähdään se, että miten se oma koulu suhteessa valtakunnallisiin tuloksiin ja näin päin pois. Onko koulussa, seurataanko tuloksia, että nyt tämän hetken vitosissa, jos on niin kuin koulutasolla jossain kohtaa huolta aiheuttavia tuloksia, niin seurataanko sitä niin, että siinä kohtaa, kun ne on sitten 8-luokalla, niin mitä on tapahtunut. Tämä on tietenkin yhtenäiskoulun etu siinä. Mutta tämmöinen koonti on tehty tästä meidän prosessista, jossa on pyritty ottamaan niin kuin se kokonaisuus huomioon ja jokainen vaihe. Tarkoitus on, että nämä materiaalit on jossain määrin dynaamisia, että tässä niin kuin tarpeisiin pyritään vastaamaan, että nyt lähdetään maaliskuun lopulla ensimmäinen koulutus pitämään täällä Vantaalla, niin siellä toivottavasti ja ihan varmasti nousee niitä tarkempia koulutustarpeita, että mitä siellä niin kuin esimerkiksi opettajat vaikka kaipaa sitten lisää tukea ja koulutusta, niin niitä sitten aina sinne kasaillaan lisää. Sen lisäksi, että meillä on tämä niin kuin ihan suoraan itse tähän MOVEen liittyvä tämä kehittämistyö täällä toiminut, niin nyt tänä vuonna toteutetaan tämmöinen 4 eri valmennuspäivää koulujen johtoryhmien ja opiskeluhuoltoryhmien jäsenille. Täällä on 4 eri päivän teemat on ollut. Nyt on ollut pidetty jo tasa-arvo ja yhdenvertaisuus, sitten on pidetty osallisuus ja kohtaaminen, ja nyt helmikuun lopussa tulee sitten tämmöisellä otsikolla kuin liikunnallisuus oppilaan hyvinvoinnin ja oppimisen tukena, joissa yhtenä osiona tulee tämä MOVE ja tämä MOVE-prosessi, mitä nyt on täällä Vantaalla työstetty. Tässä on niin kuin tarkoituksena se, että tämä MOVE tulee näkyväksi myös hyvinvointijohtamisen näkökulmasta ja uuden toimintatavan juurruttaminen ja jalkauttaminen tietenkin sitten sinne koulun arkeen. Tärkeää tuoda sitä viestiä myöskin, että se MOVE on koko kouluyhteisön asia ja tehtävä. Et toki totta kai liikuntaa opettavat hoitaa oman tehtävänsä ja terveydenhoitajat oman, mutta se, että et huoli tavallaan niiden lasten ja nuorten toimintakyvystä, niin pitäisi olla sen koko koulun ja kouluyhteisön. Ja sitten 4. näistä valmennuspäivistä on tämmöinen kouluyhteisön hyvinvointiteemalla. Ja tosissaan tuossa maininta vielä erikseen siitä tulevasta koulutuksesta. No, mitä meillä olisi tarkoitus jatkaa, on sitten tämän koulutuksen jälkeen tietenkin katsotaan, mitä,
mitä se tuo tullessaan ja tosiaan niitä tarpeita, mitä sieltä ehkä nousee. Odotetaan, että kun lähtee tämä syksy käyntiin, tuleeko sieltä sitten esiin jotain, että tarvitaan lisää materiaalia johonkin tai uusia ideoita tai muuta vastaavaa. Meidän tämä paras kouluhanke Vantaan osalta jatkuu vuoden loppuun saakka ja sen aikana nyt sitten tosissaan saadaan tätä jalkauttamista tehtyä ja näiden lisätarpeiden koontia ja työstöä. Ja kun tämä hanke kokonaisuudessaan loppuu, niin nämä tulee käymään opetushallituksessa ja tulevat sitten sitä kautta nettiin löydettäväksi. Eli pitäisi tulla niin, että nämä on kaikille nähtävillä nämä materiaalit. Siinä näin nopeasti esitettynä tämä meidän Vantaan prosessi ja siellä sitten vielä yhteys tiedot, jos kysyttävää tulee. Onko